Perjantai-ilta jatkuu Almodovarin lyhytelokuvalla Ihmisen ääni. Näyttelijä Tilda Swinton loistaa rakastajansa hylkäämänä naisena. Lyhytelokuva pohjautuu Jacques Cocteaun klassikkonäytelmään. Loppuillasta nähdään toisena lähetyksenä Valtasarjan 2 tämän viikkoista jaksoa. Espanjalainen kesä. Teemalla Radio Yhdessä ja Areenassa. This is what being gay is all about, is being free. Free from the chains that have bound us forever. Pride. Elokuvia, dokumentteja, draamaa. Heinäkuussa teemalla Femillä ja Areenassa. Tarjoilija toinen samanlainen. Mitäs juot? Alkoholista tulee hyvä olo. Asiat tuntuvat luistavat. Mä aina ihmettelenkin, että kuka noi vie. Minä se vaan olen. Oletko aina yhtä itse varma? En. Tämä on ensimmäinen kerta. Aki Kaurismäen elokuvia. Tiistai-iltaisin teemalla. Illan kinoklassikkona nähdään Tony Curtisin ja Burt Lancasterin tähdittämä satiiri lehtimiehestä Menestyksen huuma. La Promesa, salaisuuksien kartanosarjan toinen kausi, pyörii teeman lauantai-iltapäivissä taas seuraavan 5 jakson verran.
Det är dags för TV-nytt, god lördagskväll. Ifrån TV-nytt klockan 7:30. Vi ses då. Innan man svänger ryggen till och då ser alla mina anordningar. Ja. Ja, ja. Ja. Nej. Nuori nainen, saksalaissyntyinen Gerda Taro, kuvasi henkensä uhalla Espanjan sisällissodan tapahtumia, mutta innosti samalla fasismin vastaiseen taisteluun. 26-vuotiaana kuolleesta poikkeuksellisesta kuvaajasta kertoo seuraava dokumentti. Illan kinoklassikko on kitkerä satiiri suositusta newyorkilaisesta lehtimiehestä, joka päättää käyttää valtaansa sisarensa rakkaussuhteen tuhoamiseen. Vuonna 1957 valmistuneen elokuvan päärooleissa ovat Burt Lancaster ja Tony Curtis.